suomalaiset rakastamme perunaa ja pirkkaperunat on pakattu teitä niin valintoja helpottaviin pakkauksiin. Eli me löytyy tämmöiset värikoodaukset kaikista ja tämmöisiä 2 kilon perunapusseja löytyy 3 päätyyppiä, joissa kaikissa on mukana tällainen hiilijalanjälkimerkki. Et sekin on aika kiva seurata siitä sitä omaa hiilijalanjälkikuormaa. Keltainen peruna, tämmöinen sopivasti jauhoinen, käy keittoihin ja muihin. Sitten meillä on vihreässä pussissa kiinteä peruna. Ja tämä on erinomainen just nimenomaan sellaisen keitto, jossa aika pitkän aikaa pitää keittää, vaikka gulassikeitto tai lihakeitto, niin siihen ihan erinomainen peruna. Punainen 2 kilon pussi on sitten taas jauhoista perunalajiketta. Ja kaikissa 2 kilon pusseissa on täällä takana värikoodausjärjestelmä, josta te tarkkaan näette ja voitte valita sen oikean perunan teidän varsinaisen käyttötarkoitukseen. Se kannattaa huolella tutustua sitten siellä kaupassa. Mutta sitten on 3 perunalajiketta, mä otan tässä esille nyt. Suomalainen pesty tämmöinen pitoperuna. Pitoperuna on hyvin tyypillinen tämmöinen laatikkoruokaperuna. Sopii siihen sen oman jauhoisuutensa takia. Sitten seuraavana meillä on Lapin ylpeys, eli puikulaperuna. Kaikille tuttu perunan muoto, joka vähän poikkeaa näistä muista suomalaisista perunalajikkeista. Hyvin jauhoinen lajike ja sen takia suositellaan aina höyry keitettäväksi. Kokeilkaa semmoisen höyrykattilassa kypsentää tätä puikulaperunaa, niin tulee todella hyvä. Ja sitten omasta mielestä ainakin ehdottomasti perunoiden mersu, tämä siikli, joka sitten taas on hyvin kiinteä peruna. Ja siikli, kun keitätte, niin ottakaa vähän ennen kuin ne ovat kypsiä, katakaa vesi pois, laittakaa liina päälle ja jälkilämmöllä haudutatte tuo täydellinen peruna. Ihan superhyvä. Sitten sarjaa vähän tämmöisiä uutuusperunoita löytyy niin sanottu juhlaperuna, joka on vähän uudenlaisessa pakkauslayoutissa. Hyvin kiinteä, hyvänmakuinen peruna. Ja samaan sarjaan kuuluu sitten tämmöiset mikroperunat. Tätä ei kypsennetä mikrossa, mutta näitä voi kypsentää 2 päätyyppiä. Pikkuperunaa ja sitten vielä uuniperunaa. Ja nämä voi laittaa suoraan mikroon. Hyvin helppoa ruoan laittaa. Kaikki pirkkaperunat pussissa ovat pestyjä ja niissä ollenkaan ei ole mukana multaa. Ja tämä nimenomaan sen takia, että se laadun voitte tarkkaan määritellä siellä kaupassa, kun näitä pusseja sitten ostatte. Valikoimaa vaikka kuinka paljon. Ja olkaa tarkkana näiden koodausten kanssa, koska me testataan näitä perunoita 2 vaiheessa. Silloin kun ne nostetaan maasta ja sitten vielä säilytyksenkin aikana tai varastoinnin aikana. Että pirkka pitää laadusta hyvää huolta.